Moro. Ajellaan vähän polttopuita sisälle tänne. Tänne olisi tarkoitus ajaa näitä koivuja tänne lattoon. Eilettäin tuossa aloitettiin. Ajeltiin tuonne 60 säkillistä ja vielä siellä on semmonen 140 säkkiä tuolla pihalla. Katsotaan, että saadaanko tänään paljonko, ja ei meillä kaikki tänne sovikaan, mutta jos päästäisiin yli 100 säkiin, tai päästäänkin, mutta katsotaan minkä verran tulee. Saadaan tänne sisälle puita. Hyvänlaatuista on nyt kyllä näyttäisi olevan tuo tavara, että hyvin on kuivunut kaikki. On ollut siinä mielessä hyvää kevät ja kesää. Vaikka se näytti, että on niin märkää ja sattaa vettä hirveästi, mutta kyllähän tuo näyttää tuleva ihan hyviä puita. Kyllä, semmoista. Ruvetaanpa katselemaan, että miltä tämä alkaa tämä savotta näyttää. Vähän nuo säkit korkeampia kuin ennen nuo uudet säkit, niin se tahtoo olla, että ei tahdo sitten mennä tuonne 4. kerrokseen nuo puut, että pitää vähän pikkuinen semmoista säätämistä. Ja nythän tuo näyttää, että se asettuu, se meni tuonne ihan hyvin.
niin ilmastaisi teippiä tulla. Ei kääriks tuo johon? Ei maha olla. Ei ole pullataan ja... Ei. Joo, tämmöstä tämä on. Tää tulee taas uutta säkkiä silloin. Meidän Emmi on isän kanssa laittamassa tuolla, tai laittaa säkkiä tuohon piikille ja isä ajaa vaan tuossa. Joo, kyllähän tämä vähän vaivan näköä vaatii tällainen tämä meidän polttopuusavotta, mutta minä olen ajatellut sen niin, että kyllähän me saadaan niinku hyviä puita. Meillä pysyy kuivana nuo puut ja saadaan hyviä puita myytyä asiakkaille. Tällainen me tehdään, vaikka tämä nyt vähän vaivan näköä vaatiikin. Voitaisiin me tuolla kentällä pressujen alla nuo säilyä nuo puut, mutta ei ne sitten säily, sillä ei ne kuitenkaan ole niinku hyvää, kun sinne kuitenkin tulee sitä kondensiovettä, sitä kondensointumista sinne pressuun ja talvella kuuraa ja kaikkia. Niin me tällä saadaan paljon parempia puita tehtyä.
sisällä. Ei kun 101 säkkiä, anteeksi. On nyt sisällä. Melkoista rimpuilua tuo homma tuonne ylös noita säkkiä viiä, mutta eipä se, mahtuupa paremmin. Hyvää keli. Vähän parikymmentä astetta lämmintä. Yli 20, 25 taitaa. Lämmintä ja aurinko paistelee pilvenharsun takkaa. Tai tuolla puoli pilvistä. Joo, vähän vaan tuolla kentällä nyt sillä on vähän Emmillä hankaluuksia, kun siellä on ampiaisia. Ampiaispesää jossakin säkissä, niin ampiaiset tahtoo olla sitten häiritä sitä. Ja tässäkin on ollut muutamissa säkkeissä ollut ampiaisia, mutta ei sillä pesiä ollut, ettei ei ole sillä tavalla niin paljon. Viime kesänä pisteli varmaan sen 10 ampiaista, kun ajettiin noita puita silloin viime kesänä. Ajettiin puita sisälle, niin yhtä säkkiä ruvettiin ottamaan sieltä rivistä. Sieltähän hyökkäsi ampiaiset päälle. Semmoinen 10 pistua nilikkoihin ja korvan takuusiin ja mihin niskaan pisti. Melko inhottavan tuntunen. Onneksi en ole allerginen niille. Olisi saattanut tulla hätäkätteen. Joo. Mutta on hyvän tuntuisia puita ja aika kevien tuntuisia nuo säkit. Punnitaanpa tuossa kohtapuoliin joku säkki. Mulla on tämmönen riipputusvaaka, niin laitetaanpa se tuohon väliin ja punnitaan pari säkkiä tuossa, että mitä ne näyttää. Paljonko se on painoa. Minähän tuorenahan menen punninnut, mutta mä yhtenä keväänä on punninnut, oliko viime vuosi sitten? Tevon aikaan punnittiin niitä. Se oli aika lailla 600 kiloa paino tuoreena tommonen säkillinen, niin katsotaanpa nyt, että paljonko sitten on painoa lähtenyt nyt, kun on kuivanut tuossa. Muutaman kuukauden olleet tuolla kentällä. Joo. Hyvin kyllä nyt on. Se on hyvät pouvat tässä sattuu olleen sillä, että saatiin nyt kuivana nämä. Ei ole satanut vettä ja olisi noita pintakosteuksia noissa. Niin mitä on tuolta noita pohjia aina pystynyt katsomaan, niin hyvä. Ei sillä ole semmosia niinku tai semmoista niinku sitä sienikasvustoa niin kuin aikaisempina vuosina on noissa joissakin säkkeissä aina välillä ollut. Niin ei nyt ole kyllä näkynyt tuossa. Sittenhän se näkee, kun ne purkaa tuonne kärryyn, niin sittenhän se näkee, että minkälaisia ne on loppujen lopuksi. Mutta tosi hyvältä nyt kyllä näyttää. Että jos tarvitte puita, niin tiedätte mistä löytyy hyvää koivuklapia. No. Jaha, sieltä tulee säkki taas. Katsotaanpa nyt. Näyttää 2,5 kiloa, mutta se on pikkusen jännityksellään tuo. Se oli taarasen tuon ketjun kanssa tuon. Niin katsotaanpa sitten, että kun se on vähän hankala, kun tuo jarru ei tuossa pidä tuossa nosturissa. Niin se näyttää semmoista 425 kiloa näyttää. $424, 425 oli se säkki. No niin, siinä on sitten toinen säkki nyt ketjussa kiinni ja katsotaanpa sille sitten. 449,5. 449,5, eli 450 kiloa. 25 kiloa eroa tuohon edelliseen. Joo, nämä on sieltä niinku ensimmäisiä puita, mitä on tehty, keväällä tehty. Eli nämä on varmaan niitä niinku kaikista kuivimpia, kun nämä on silloin heti silloin alusta, kun aloitettiin puitten teko. Se oli silloin maaliskuun alkupuolta. Niin nämä on varmaan niinku niitä kaikista kuivimpia puita.
Tuossa nimittäin eilettäin kun punnittiin, niin se oli siinä 445 ja 495 kiloa. Eikö 455 ja 495 kiloa, eli semmoinen 40 kilon haitarilla, mutta tässä nyt ei ole kuin 25 kiloa ero ollut tässä. Kyllä. Mielenkiintoista. Jos siellä vielä pitää sitten syksyllä, kun näitä alkaa myymään, sitten viimeisiä tuolta, kun myy tuolta siilon pohjalta asiakkaille, niin pitäisi silloinkin punnita, että paljonko niistä vielä häviää sitten tuota painoa, kun nehän kuivaa koko ajan. Ainakin aikaisempina vuosina on huomannut sen, että se, ne on paljon kuivempia sitten syystalvella ja talvella nuo puut tuolla siilosta, viimeiset puut otettuna, kun silloin ensimmäiset elokuussa, kun alkaa viemään asiakkaille. Tämä olisi mielenkiintoista. Pitäisi muistaa punnita silloin talvella niitä viimeisiä säkkiä, että onko vielä lähtenyt painoa. Sehän on vettä, mikä niistä lähtee pois. No niin, otetaanpa vielä yksi säkki tuohon. Yksi säkki vaakataan, kun punnitaan tuohon. Ja 445, 446, 445 ja puoli. 445 ja puoli se näyttää. Joo. Sen verran se on. Elikkä se on se 440 kiloa varmaan suunnilleen. Sehän tarkoittaa, että sitten olisi semmoinen 160 kiloa keskimäärin noin ehkä lähtenyt niinku vettä näistä säkkeistä pois. Joo, semmoista. Täällä on sitten tuo. Mutta joo, olisi sillä tavalla niinku mielenkiintoista tehdä semmonen satunnaisotannettu pieni tutkimus tässä. Saisi ensi keväänä aikaiseksi, kun tekee puita, että ottaisi jonkun tietyn otoksen, vaikka 10% tehtyistä säkkeistä tai 5. Kuitenkin, että jos ottelette 200 säkkiä tekee, niin ottaisi vaikka 20 säkkiä, sehän olisi 10%. Tai sitten vaikka 40 säkkiä, se on 5% tehtyistä puista, niin satunnaisesti punnittiin säkit. Ja se tarvitsisi joka kymmenes säki, tuo telinen täyttö, niin sitä tuli. Tai, no joo, joka viiennestä 2 säkkiä. Molemmat säkit punnittiin. Niin, no ei niin ole kuitenkin, niin voisi tehdä semmoisen ihan tilaston varsin laskea, että paljonko se niin keskimäärin painaa. Sitten kun sitten satunnaisotannan kautta tekee sen otannan, niin siinä ei sitten tuo, jos on mahdollisesti erikokoisia säkkiä tai muuten, niin se niin tavallaan häviää sitten siihen, niin saisi semmoisen keskipaino yhdelle säkille ja niin sitten voisi vertailla kesällä tarkemmin, että mikä on se paljonko sitten lähtee sitä nestettä vettä pois. Ja jännä olisi tehdä semmonen. Katsotaanpa saako aikaiseksi ensi kevään tehtyä. Pitääpä nostaa tuo säkki tuohon riviin ennen kuin se isä tulee uuden kanssa tuolta. Niin sehän niin tarkoitus, yritin sanoa tuossa äskettäin, että sen otannanhan pitää olla riittävän iso, että siitä tulee tilastollisesti merkittävä sitä ja voi niinku tavallaan häviää sitten semmoinen vaihtelu siinä, niin sillä se pitää olla. En nyt sitten tiedä, että miten jos tekisi tämmöisen, että olisiko siinä, pitäisikö ne olla sitten samat säkit, mitkä ne punnitaan sitten kuivana. Pitäisikö ne merkata vai olisiko se taas sitten, pitäisikö ne taas ottaa jollakin tavalla satunnaisesti ne punnittavat säkit sitten kun kuivia ruvetaan punnittamaan tai kesällä kun punnitaan tässä nyt kun siirretään navettaan tai tänne lattoon. En tiedä, kun ei ole tilastotiedettä tullut niin paljon opiskeltua, että miten se menisi. Ja sieltä tulee taas. No niin, siinäpä niitä on puita. Säkkiä nyt
satteen suojassa. Käynpä katsomassa tuolla kentällä, että paljonko siellä on jäänyt vielä jäänyt. Arvioisin, että ehkä tässä on joku 130, olisiko 130 säkkiä. Piti jo tähän tasanteelle vähän jo jatkaa tätä. Mutta joo, tää on vähän hankalaa, kun tänne ei sovi kaikki kerralla sisälle. Tuossa olisi tuo toinen siilo tuon kun saisi käyttöön, mutta niin siihen sopisi kyllä sitten kaikki sisälle. Vähän enemmänkin pystyisi tekemään, mutta tää on tämmöisenä varastona, niin ei oikein viitti sitä. Siinä olisi iso työ olisi tyhjennellä tuo ja saa keksiä joku paikka noille rommuille. Olkoonpa sitten nuin tuossa. Niin tässä on 40 säkkiä tässä. Ja sitten täällä. Paljonkohan tänne jäi tänne kentälle vielä. Jaa, ne sai tuosta kuitenkin. Siinä ei tuossa ollutkaan näköjään. Epäiltiin, että siinä olisi ollut yhdessä säkissä ampiaispesää, mutta ei sillä sitten vissiin ollutkaan, kun ne on saanut ajettua koko rivin pois. Mutta tuossa mahtaa olla tuossa päässä, niin siinä mahtaa olla jossakin säkissä ampiaispesä. Se pyörii ampiaisia niin paljon. Voi olla, että tässä pitää vähän katsoa, että milloin sen saa sitten vietyä sisälle nämä. Mutta näillä nyt ei niin ole kiirettä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 28 ja 40. 68 säkkiä on vielä ulkona, eli sehän tarkoittaa sitä, että 132 on viety sisälle. Joo, ihan hyvästi nyt pääsään tuonne suojaan noita puita. Jatkaa sitten toisena päivänä. Nohan ei tosta mene, nyt kun ne on kuivanut nuo puut niin hyvin, niin nohan ei mene miksikään, vaikka ne jonkun kerran tuossa kastuukin vielä. Niin. Tuossa olisi sitten vielä mänty tai havu, käytännössä mäntyä, on siellä vähän kuusta seassa ja on siellä vähän haapaakin seassa, mutta semmoista sekapuuta sitten ja nuokin pitäisi tuosta saada kaupeteltua jollekin. Jos olisi tarvetta, niin ostakaa pois. Sitten tuossa on nuo puolimetriset, mitä on tehty. Siinä on koivua ja siinä on vähän mäntyä. Joo, mutta tämmönen touhu tällä päivänä ja jatketaan taas seuraavana taas jotakin muuta sitten ja joskus jotakin sitten taas. No niin, ei muuta kuin moro.